Tervetuloa Skore-ohjelmaan. Tänään nautitaan vauhdihurmasta uuden Need for Speed Runin hevosvoimilla ja studioon saapuu Pelaajalehden päätoimittaja Miika Huttunen. Vuonna 1994 tuli Need for Speed-pelisarja ensimmäinen osa. Me käytiin Tukholmassa tsekkaamassa Dicen pelistudiot. My name is Patrick Söderlund. I'm Senior Vice President of EA Games in Europe. And I oversee all the development for EA Games in Europe. That's what I do currently. I've been in this industry for 13 years. I started a company back in 1996 together with a couple of friends. And we had this little idea for a PC-based shooter with vehicles. And the first game we made was Codename Eagle. We made that with six or seven people during 12 months. We published a PC-based game that didn't do particularly well, but it had an interesting multiplayer in it that was basically the first seed to Battlefield, to the Battlefield series. So after Codename Eagle, we took the concept of the multiplayer and we put that into a real fiction instead of a fiction. So we took the World War II war and we put that into the game, and we made a very multiplayer focused experience together with EA that we shipped in 2002 on the PC. And that obviously became a smash hit, and that was kind of a breakthrough for us as a studio. And you know, here we are almost 10 years later with a bunch of Battlefield games under our belt, a bunch of racing games with the Rally Sport Challenge, Midtown Madness, Rally Masters, and today DICE is I would say, it's kind of the biggest developer in Scandinavia. If you look at Need for Speed, it's kind of a phenomenon. I remember playing them back in the days. The Porsche Unleashed one was one of my favorites, and Hot Pursuit back in the days. I mean, I have a pretty nice and fond memory of it. It's a huge franchise. It's by far the biggest driving franchise in this industry, and it has sold, I don't know how many millions of units, but there's a lot of them out there. So that means that the consumer have an expectation of what a Need for Speed game is. The franchise have established itself as a yearly brand that comes out with a big bang and where we give the player a certain type of experience. I think if you look at Need for Speed, I think that we as a company have done a lot of good things with the franchise. We've done, you know, some of the games in the past are excellent and they've been great. The last years haven't been all, you know, 100% great, to be honest. And I think with Need for Speed Shift, we're kind of going back to the essence of what a Need for Speed game should be, which is a high quality experience for our consumers that will spend the money to play it, and where they have where they can enjoy the game and have fun with it for you know, weeks over and over again, until, you know, there's another one that comes out. Pelimaailma on mullistunut viime aikoina tosi paljon. Pelaajalehden päätoimittaja Miika Huttunen tulee kertomaan siitä enemmän. Mites pelimaailma on muuttunut sun aikana? No ihan valtavasti, koska siis jos voisin 10 vuotta vielä vanhempi, niin sitten oikeastaan pelit, niin kuin nykyiset videopelit, niin olisi ollut olemassa just sen aikaa. Että peliala on siitä mielenkiintoinen olla töissä ja mediana kirjoittaa siitä on just se, että se muuttuu niin valtavalla tahdilla, että niin kuin sit miettii, että mitä 5 vuotta sitten oli tai 9 vuotta sitten, niin esim. Pelaaja täytti 9 vuotta ja sitten me katsottiin, että mitä silloin, kun me lähdettiin liikkeelle, niin mitä silloin oli, niin silloin esimerkiksi konsolin verkkopelaaminen oli niin kuin just sellainen ihme uusi asia, että muistaakseni ekalle Xboxille löytyi mahtavat 4 peliä, jota pystyi pelaamaan verkossa silloin. Se on yksi esimerkki, kuin hurjasti se on muuttunut. Miten sä ajauduit Pelaajalehteen? Joo, eli 9 vuotta sitten niin mä olen yksi lehden perustajista. Ja
No me oltiin silloin vaan, katsottiin, että Suomeen tarvitaan tietynlainen, sellainen pelilehti, mitä me haluttaisiin sitten lukea, mikä nimenomaan käsittelee enemmän pelikonsoleita, että siinä on tietynlainen ote. Ja sitten me katsottiin, että paras tapa oikeastaan saa, että me lähdetään itse tekemään sitä, ja siitä se oikeastaan lähti liikkeelle. Miten toi lehti on kehittynyt sun aikana? Tietysti kun sitä itse tehnyt alusta pitää, niin ehkä se on niin kuin sillä vähän vaikea sanoa. Kyllä me välillä katsotaan vanhoja numeroita ja nyt täytyy alkaa sanoa, että kohta 10 vuotta menet täyteen, niin katsotaan sitä aina, että ei oikein muista, että tällaista on tehty. Että, kun täytyy sanoa erityisesti ulkoasu ja taitto ja kaikki tällainen on muuttunut, mutta kyllä me on pidetty sit sisällöstä aika pitkälle kiinni, että puhutaan peleistä niin kuin vakavasti ja silleen, että niistä on niin kuin innostuttu itsekin vielä, että ei ole sellaista, että hohoja, että taas peli pitääpä kirjoittaa, että sellainen asenne ei ole se, mitä me haetaan, eikä sellaista olekaan. Oikeastaan se, että niin kuin pyritään hakemaan, että Suomi on pieni maa, mutta kyllä täälläkin voi saada, kun yrittää, niin hakea kaikenlaisia mahtavia juttuja ulkomailta ja puhu pelintekijöille ja tällaista. Että nyt tosiaan mähän olen tuore päätoimittaja ollut tässä tuon ekan numeron ajan, että siinäkään nyt ei varsinaisesti suuria muutoksia ehtinyt vielä tapahtua, että samalla linjalla jatketaan. Mitä mieltä sä oot tuosta Need for Speed Runista? Need for Speed Runista. Mun täytyy sanoa, että mä en itse ole autopelien ystävä, mutta mainitsen tässä, että mua kyllä sen verran kiinnosti nämä loistava tempaa. Ne oli hankkinut siihen ihan mielenkiintoisia niin kuin julkkiksia taas mukaan tähän pelihahmoiksi, muutaman naisnäyttelijän. Niin ehkä mun täytyy sittenkin tarkistaa, tsekata peli vähän tarkemmin. Mutta joo, tosiaan kun autopelit ei ole ihan mun juttu. Enemmänkin sellaiset pelit, missä on telaketjuja. Tässä olisi Skore tällä kertaa ja ei muuta kuin ensi viikko. Koreohjelman yhteistyössä mukana Electronic Arts EA, vaatemuodissa Outfitters Nation ja Samsung.